Ai niin, Norwood Reaper oli viimeksi. Se on ennenkin pelattu. Me ollaan pelattu nää Joo, me kaksi. pelattiin Norwood ja Homala. Mennään Carsoniin. Ei nää oo standalone experience, ei sun tarvitse tietää. Vihko auki! Noah, kirjoitettu pienellä. Onko paska on kirjoitettu pienellä? Ei oo pistettä. No niin, -5 pistettä heti alkuun. No vittu tähän. Me ollaan täällä niinku Cinemasin. Tää nyt siis, tässä on valmiiksi jo vähän humalassa, niin tää nyt on vielä ekstra paljon jotenkin tämmönen. Kohta lentää laatta pesukoneeseen, saatan. Ei Oli ole ihan ole auki. Oi. Joo vittu, mikä helvetin laundromat tämmönen on? Ei, tuo on se Fight Club. Täälläkin se on se paikka. Mitä vittua? No nyt se Dörden vois kyllä tulla moikkaamaan pikkuhiljaa. Tää alkaa pelottaa tämmönen. Täällä on kun Bosnian vittu hittilistan numero 1 soi täällä Laundromatissa. Joo, Ykä täällä. What's up? Mikä postaa? Bleach. Ei kun. Rapin haaroväliä saa. Se tarvii valkaisuainetta. Okei, se tarvii valkaisuainetta. Se oli unta. Tää oli unta, voi perkele. Get your ass to work. No totta kai. Mennäpä töihin. Mikä tää plotti tässä on? En mä tiedä. Jaa, Matika. Sä nyt Isä! Voi perkele. Joo, perkele päätäkin. Käännyspyy. Se haluaa jättää muksuun vaan kuule tonne vittuun. Lähtee ite ryppäämään. Isä oli kiirekkylä bubyyrit kattoo vanhoja kamuja. Oli jo pohja toteettu, kun lähdetään kaasuttamaan vaikka poika-autoja. Ei kun varmaan pitää kuitenkin täällä... No, täällä niin. just. Tässä on pelaajakin ottanut pohja. Eihän näitä uskalla muuten pelata, jos ei oo vähän otettu. Onpa paska uima-alla. Mitä? Oho! Jumalauta. Joku kiddie-pool tänne vaan laitettu. Oi kato! Mitä nyt tuo koira? Vau, Tää voi- kato näitä koiragrafiikoita. Mitä se twiikkaa se koirasta? Mihin se lähtee? Se menee uimaan. Menee Oh shit. Ei! Älä tee sitä! Tuu takas. se kauppa. Okei, mun on pakko pitää sitä stullokissa, että se menee tappaa itseään. Voi perkele. Boy. Eikö oo voitu nimeä antaa vittu pojaa? Mä nyt sinne. Mennäpä sisälle. Se avaa. Voiko se nyt laittaa kiinni? Okei, ei voi. Tää tietää pahaa. Aika likasta. Biojuice. Liian köyhiä, niin pitää ostaa, ei saa ostaa name brandia, niin tuo limsa on pelkkää kolaa. Mikä? Mikäs vitun casting couchi Aha. täällä on vittu? Upo-pornoa kuvataan, pystytään green screenaan näyttelyt. Oh. Aha. Ai sä voit lukea jotain DM. Koulu on täynnä persereikiä. Aika friikki koo. Kävikö ne sillä kuseella? En käynyt. On hyvä talo, missä täällä on edes vessa mukaan? No siis ihan oikeesti. Sä et voi. Ei oo siellä. Eikä alhaalla. Täällä, no niin. Katos täällä. Aha! Oh my god. Kusifysiikat tässä. Mä voin kontrolloida. Kusta Oh my god, posta. Ice Sä oot niin helvetin kohtelias, kun saatat kuitenkin ton renkaan ylös, ettei kenenkään tarvii istua kuseen, mutta sukat saattaa vähän kasvaa. Astua puhua perään. kato, saatiin text message. Thanks for taking the job, kid. Miksi tässä on tämmönen pelottava ääni taustalla? Tää on niinku joku kauhupeli. Vai suliko mä tän mukaan? Mä en tiedä tuskin tässä vielä mitään. Sä tiedät. Mua kyllä ei nyt kuumottaa, mutta ottaa vähän olutta tästä rauhoittamaan. Ai, nyt kyllä rauhoittu. On tää persistä tää alkoholiharrastus, kun jos tupakka loppuu, niin on sen tää passiivinen tupakointi, mutta ei oo sellaista kuin passiivinen juominen. Voithan sä Entäs joku entäs voi joku kustaa sun oksentaa suuhun. Ai, no mä mietin, että jos sä kuseet sen suuhun ja nielet sen, niin ehkä siinä on jonkun verran sitä. No. No se on kuitenkin aika aktiivista. Alkakaapa vittu kusemaan. Suu auki. Annahan vähän tsekeille ruokaa. Mihinkäs se tsekee meni vittu? Aha, mutta avataan. Nyt on realistinen peli. Koira tiellä tietämättömillä ja sitten heti kun ruokapurkki avataan, niin sinne juoksee. Oho.
Muakaan nyt oli aika satisfy. Halla. Pistäis tonne uima-altaaseen toi. Hyvä idea. Eikä tommosen peltitölkin pitäis vähän kokeilla luottaa. No en No tiedä. joo. Aha, Joo. Mitä? nyt on vähän levennetty tätä uima-allasta. Katsopa missä se koira on. Mä hettiin sitä. On sieltä se tulee vittu. Ai kato. Se on Laitetaan, ihan fine. laitetaan epilepsia sille koiralle. Tuo on nonchalant, kattokaa sitä vittu. No on vaan. Vittu, että... Tukkupalkka. No niin mepä syömään vittu. Mä miten ne veteen, ei kukaan monsteri voi saada sua, kun sä oot kahlualtas. Ottaa. That was enough for Zeke. Ok, mitäs Roilla asia? Vittu mikä läs. Walter. Your computer vis. Ok, pitääkö sun päivittää Windows 10 pappa? No totta vituussa pitää. No päivittää Windows 11. Joku ykään kone. No, mitäpä parempaa tällä tietysti. Mennäpä postaa vähän AI-generoitua paskaa tää. Mä kirjoitanpa sinne ylilautaan, niin... Mikä ihme temple on, jos tää on? No niin, päästiin XP:hen sisään, no niin. Egg.exe, no se pitää avata. Aha, Oho. no ei näköjään. Kato, kaatto ping Petter pers. Ai kato. Talken Menin tal. heti kattoo toisten roskakoriin. No vittu tietenkin. Pitää vähän dyykata. Mitäs nää aloitetaan freak shittiä täällä? Nyt on kyllä PowerPoint huutanut oosia. Kirjoita pornohubi. Okei. Ei kun ylilauta, katsotaan, että minkälaista kyllä ykäpostat sinä on tullut. No get full pro. Mun piti ekaksi antivirusta tätä jättää. Ottakaa. Parempi ihminen. Mitä vittua? Mitä täällä muuten tapahtuu? Vittu. Ottakaa, mä otan sen kiinni nopeeta noin. Ei mitä vittua ne sen lata kiinni. No katso loppuu. Vittu ylilauta. Ei päässyt laudalle. Rerun must be on the right. Now, you gotta watch it with me. Wait, the place got a TV. Onko mennä kattoo telkkaria vittu? Olipa vittu friikki. Oho, mitä vittu tää on vittu? Nyt ei oo kyllä yhtään wholesome saatan. Mitä roitiin? Wait, what? Grossios before it gets too dark outside. Okay. Grosserios. No mennäänpä kauppa. Missä se kauppa on vittu? En mä tiedä, pitäisikö sulla ottaa vaikka ne vitun rahakki sieltä. Oh shit, okei. Tonne. Holy shit, ei vittu perkele, kato missä ajat saatana. Älä ehkä aja sinne vitun auton tielle. Ei, se oli ylis ajajissa vika, ei meiks. Mennäänpä knuklesiin vittu. Eikö nyt knuksiin? Knuksi. No niin perkele. No niin. What's up bitch? Ajaa, no vittu. Mä ajan tän sen päälle vittu. Ai eikö ei sinne päässyt sisään sinne. Mä jätän sen noin vitun paska eteen, niin se joutuu tuijottaa sitä. Voisiko ei driftata? Et sä voi ostaa sieltä mitään vittu. Ai enkä, no vittu. Otetaan Ei, ulos. koska se vaan- Kato beer sale! No vittu kippis, beer sale. Skip, otetaan sinne. Vittu mitä helvettiä täällä tapahtuu? Päästä mun tulos täältä. Näytä se grocery. Mä katon nyt tän. Mitä tää vittu häntä? Mitä innopaikalla? Joo. Mä tarviin ranchia, strawberry jellyä. Mä tarviin olutta, ei tätä muuten voi kestää. Nää mä tarviin ketsuppia. Ranchia, onko? Onko se Oho. keikka? Mitä Turner and Andy? Bro, your girl. Mitä? Lautana. Eikä se täällä nyt vittu... Mitä? They're not dating mitä? Kara perkele, two timing bitch. Ai jaa, meikä. Mä oon vähän playeri, ei sillä pysty. Meikä se two timing bitch. Voi perkele. Way older. MILF. Mitä? Mitä nää Mistä nää selittää puhuu? vittu? Mitä nää selittää vittu? You guys have fun, joo. Ei mua kiinnosta nää vittu runkkarit vittu. Mutta ettei sitä vittu ketsuppia. Onko tässä pelissä enempää puhetta niistä Go to Milfesta? Mua ei vähän kiinnostaa. Ei, mä en tiedä. Mä kysytään mitä ne tietää ne vittu kuunneri. Äänitsua. Ne vaan diskussaa sitä nyt. My son likes mustard. Mustard! Tossa on mustard. Siinä on mustard. Anna käydä Hei antaa papparainen, haluat sä haluat sä mustardia? Eikö tää joku mummo kyllä? Ai jaa, mä tarvin Get me kaksi. one too. Hei, kato. Mitä vittua? Hei. Ei tässä sitä kohti. Toi on joku vitun mustard sales.
Saprovitkaa jokaisesta sinappipurkista, jonka se vittu myy. Oh my god, paljonko... Jumala. No vittu, otetaan vähän mustardia vittu. No niin. Se on vittu sinappia vittu. Ota siitä saatana. Onks toi sinappia sun korissa? Vai onks sä vaan iloinen nähdessäs mut? Vittu. Vittu, tää on mä haluun vittua tästä kaupasta ihan oikeesti. Tää on hirveetä vittu. Tuo näytti semmoiselta ihmeen Riss-chadilta, vittumoiset pusuu huulet. Robocop. Täällä on jossain vitun kaupassa, mitä vittua? Jos sä osaisit olla kaupassa, niin se ei ois niin... Ehkä paha. Osaisin olla kaupassa. No sulla on ihan vitusti mustardia taas tuolla lattialla ja vitusti aikaa käytetty siihen, että olet kattonut täällä. No mitäköhän tää? Wow! Mä yritin vaan auttaa vittu kanssa-asiakasta vittu sinapin kanssa, mutta kyllä sä halunnut niitä vittu sinappeja. Onkohan tässä joku saavutus, että anna sinappia sun mummon? No vittu, annetaanpa sinappia sinne Perfect vittu ending. mummolle, Ei, saatana. Missä se on? Ossa vaan roskat tää kaupan tällä sun sinapilla. Onko toi sinappia? Siitä vittu sinappia. Saatana. No vittu löysin, vittu. Mitä on lattiat täynnä sinappia? Onko sun sinappia? Mitä Ylhäällä noin? oikealla. Nää. Mitä noin? Niin. No ei ainakaan Guardian piissä. Ei taida olla piissi. Siinä oli ainakin radioaktiivinen merkki. Mitä ne on vittu? Aina täällä on pyykinpesuaine. Ne on triangleja. Ne on letriangleja, mitä vittua? Letriangle. Ei vittu. Right master, I'm still looking for. Tää on fucked up kauppa vittu. Musta tulee kyllä tommonen vanha paska. Anna sit se vähän sinappia mulle. Mitä vieläkään löyssä oikein? Mä lähden vittu ihan sama, vittu hakekaa itse vittu. Ei mä pääse, voi vittu. Voi vittu. Mitä Mr. vittua? Carson. Vittu syö paskaa se. Syö paskaa vittu. Nyt sulla pitäis oppaa uudestaan. Ai totta, mä en saa niitä sen takaa, voi vittu. Reasonable crash out. Nyt pitäis olla kaikki. No niin vittu, yes please, voi Kato. jumalauta. Sulla piti saada oikeas järjestyksessä. Jumala. No sun vitu sotku vielä jää tänne. Ei jumala. Vittu pidä hauskaa kusipää vittu. Että ne Onko se tää talo mistä mä oon? Oo. Kuka sinne jätti valot päälle? Ei meikäläinen ainakin. Näitä Taas pitää piiök. musta. Mikä vitun diabeetikko? Diabeetikko. No niinpä vittu. Hetkinen, onks myös menossa? Itse asiassa se taisi olla tolla totta. kadulla muuten. No ei tästä voi mitään, kun nää jenkki suburba-alue näyttää niin samaa. No vittu tää. Mikä se siinä pihalla? Älä sano tommosta, mitä sä selität? Tääkö? Mikä se on? Anni, tää on mun flashlight. Totta. Jätkä lamppu. Mä unohdin, että meillä oli tämmönen vittu. Pistäpä Family Guy riirunin päälle tuolta. Noniin. Mitä? Joo, joo. Mitä vittua sieltä näkyy? Okei, ei katsota tommosta vittu. okei. Ei katsota. Vittu katsota sitä. No niin, tänne mennään dataamaan vähän. Siellä Oh shit. oli ja Ei, että tää on lippupeli, jonka mä tein Venezuela. ohjelmoinkin kurssilla saata. amkin lopputyö. Netherland. Mikä vittu? Mene vittuun tästä. Okei, no mennään vittuun tästä. Aha, tää oli tämmönenkin vittu. Oo. Toivottavasti tässä ei sitten tuu jotain pelottavaa, kun nää päätä kattoo. Tää on Five Nights at Freddy's vittu. Kato Ghost Orbit lensi siellä vittu. No katsotaanpa mitä vitun täällä on saatana täällä telkkarissa. Hyi helvet, en mä halua katsoa tämmöstä vittu. Kato nyt. Mulla on spooky vitun. Oh my god. Sun pitää oikeesti kattoo, että... Yllätä. Kas siellä? Onks tää se Squid Gamen maski ei oo? No vittu, istutaanpa alas, Mikä- katsotaanpa tätä vittu. Jack. Oho. Amkin lopputyö taas. Saatana pula-ajan lastenohjelma. Freedom. Femdom. Ego se Freedom. En tiedä, laita vittuun tämä. Wow. No nyt se luuppaa. Mennään pelissä eteenpäin. Noniin, schoolwork. I have to get my schoolwork for Monday. Mitä ne teet sun schoolwork? Sulla pitää kusta! Se oli, sulla piti kusta. Pitääkö? Voi vittu. Miksi tää kusi on joku plot pointti vittu tässä? Onko sillä on se diabetes? Kato. Vähän lentää tuonne vittu. Voi perkele. Roskiksi. Vittu tää saatana anakonda vittu taistelee vastaan vittu täällä saatana.
Voi perkele, no. Saatiin se No niin, ja tyhjennetty. nyt tässä Schoolwork tekee. Saatiin rakko tyhjennetty. Ovi. Wow, vittu Andy Reynolds Andy alkaa. Reynolds. Dude! You said you're at Carson's, right? Okay. No niin, Search of Roy Carson. Roy Divorce. Carson divorce, okay. Roy Carson divorce. Aha! Oho. Joku on ovella. No voi perkele. No siellä on joku ukko vittu. Arvaa. Joo, Joku no vitu käydään lippispäinen. katsoa, että... Se on joku lippispäinen runkkari. Oi se. Medium size pizza, vahtidilveri. You must be... This is the... No en mä tiedä vittu, that's correct. You ordered the name of... No, en mä avaa vittu. Ei saanut avata kellekään ovi. Niin. Hyvä, kato, tää on nyt vähän niinku ne ruleskriipipastat. Ei oo niin hankala loppujen lopuksi. Hetken, Paitsi missä sit sieltä tulee kohta Roilta viesti, että hei poika, tila sulle pizza. jäppää? Pelottaako sulla? No ei, vittu kun viimeistään peli joutuu aloittaa alusta, mä haluan mennä sinne kauppaan vittu uudelleen. No mitä se tietää siellä ovella vittu? Sehän se vittu afkaa saatan. Käy kyselemässä taas. Vittu mitä se... Sillä muuten on tommonen Foodora-laukku vittu, ehkä se on ihan oikein delivery. Kokeilepa. Oh. Ehkä se on volttikuski vittu. Vittu minkä näköinen äijä. No kiitti. Probably a very strange request, but... Wait inside. No et vitussa voi, mitä helvettiä. I'm not sure my dad would like that, he's upstairs. Vittu, painu helvetti. Siellä on koirakin kopissa. Se voi sisälle huffeja ottaa oikeesti. Miksi pitää pitää tommosia ulkokoiria? No mieti, kun se pitää olla 8 tuntia paikallaan tai muuten meikä pistää vähän shock-kollaria päälle, että tuota. Asa paikkeron tästä. No mitäs Roy Carsonilla on asiaa nyt? Se vittuuntuu, kun sä pääsit sen. Voi perkele! Se oikeesti laittoi. TVtä vois kattella. No en kyllä kato vittu, tuli niin vitu skitso vittu telkkariin taas vaihteeksi, että huh. Kyllä vaan glommaa noita vitu pizzanpaloja niinku vanhakin teki. Näet se oli nainen vittu. Mitä mun tää tehdään vittu? Tää on liian kryptinen tää peli vittu. Mieti kun... Niin minä. Jos me vittu pelattais Outlastia, niin joku vitun nakumies olisi jo ahdellut meitä joku vittu puoli tuntia tässä vaiheessa. No vittu, ehkä mun pitää käydä kusella. Ai ei tarvi. Ai, tällä kertaa ei tarvitse. Ei teillä tämmöistä. Ehkä mun pitää mennä tänne vittu. Ei varmaan tarvi mennä tekemään. No mä katon sulle täältä walkthroughta. No katoppa walkthrough. Elikkä menet siihen tietokonepöydälle, siinä on joku kirja ja painat sit. Ok. Ei tämmösiä ääniä kyllä meidän talossa kuulu. I'd have that pizza first. Voi vittu. Usein sitä syödä vittu Ei pizza. jumalauta. Etkä TV-avioa. No vittu, ei tää on mun talo vittu. Ihan sama, että niillä kuluu jotain vittu sähköä saat. Oh my god! Jumalauta, tää on vittu nörttiä. Ei jumalauta. Ei jumala, siis mitään hauskaa ei saa vittu pitää tässä pelissä vittu. Mitä pelottaako pojalla? Mä en näe mitään vittu. Mä oon selkä seinää vasta vittu. Interact with the computer, login and check the CCTV. Mut mulla on power is out. Onko se tietokone päällä, se on power out? Ei koira nyt kyllä. Onko se siinä se liikkuu? Mikä siinä? Siinä se meni. Se Ghost Orbit jatkuu täällä. Käy vittu silittämässä koira. Nyt ollaan kyllä oikeesti jännän äärellä. Jumalaat. Missä vitussa? Siitä breakerit päällä vaan. Tää on vaan joku vähän tämmönen rough neighborhood, joku kävi pränkkäämässä. Ai kato, noniin, nyt se vois mennä takaisin sisälle. Pet the dog. Missä se oli? Dogi. Koira, siellä. Aika outoja ääniä kyllä päästä kieltämään. Me vaan FNAF-huoneeseen, se on, se on hyvä paikka. Mitäs mä menen tänne vittu? Tää on nyt antiklimaattista, kun mun mikki ei toimi tässä pelissä. Tää on auki tää ovi, toi ei ollut äsken auki vittu. Mitä tää on FNAF vaan mun pitää niinku mennä piiloon, kun se on tarpeeksi lähellä. Mä tiedän. Olis toi ovi kiinni? Jätiks mä ton kiinni mukaan? Kai, joo. Kyllä alkaa vasta. Oi voi. Tän takia mä tykkään kauhuperästä, ne on pelottavia. Mä en tiedä, check the kamerasta jotain paskaa.
Mutta ei siellä näkynyt Kattele mitään. kameralta tarpeeksi pitkään aikaa tai Mä nyt jatkan näitä mun vitu algebraa. Oho, kato siellä on uuni päällä. Wait, what? Ne vaan keittiin. Mä haluan nyt, että sä laitat mulle lasagnea täällä. Mulla ei oo nälkää. Mä otan nää ostokset tonne ylös mukaan. Mitä? I had to confirm. Mitä tää selittää vittu? Mitä vittu? I could only ask Andy. Kuka vitun Andy? Esk. Andy Reynolds. Dude. You said you're at Carson's, right? You need to see this. No, tää on tää divorce-äijä. Ja sit se sanoo, että he's with me. Ei vittu, jos se sanoo, koska se on sama mitä No niin. Tää on just sama mitä tapahtui siinä ekassa pelissä. Mä menen tänne vittu. Mulla on ruokaa ja juomaa. Mä oon täällä seuraavat 8 tuntia täällä nurkassa vittu. Ei vittu, eikä mä nyt kusennyt tätä, kun mä otin nää mukaan vittu. Jos se noin pienestä asiasta kusee, niin meidän pitäisi olla pelaamassa tätä in the first place. Se on käynyt vittu tuhoamassa tän koko huoneen vittu. Olisiko mun pitänyt käydä tuolla vittu? Avasinko mä ton takaoven vai en? No et sä varmaan, sä kai tuli sisään sieltä. This is real sketch. Mitä mun tää tehdä vittu? Mä tiedän. Kato kameroita vittu. Vittu, ei siellä ollut mitään siellä kamerassa. Joo. Sieltä se tulee vittu. Oh my god. Oh shit. Oh my god. Nyt tää menee jännä. Ei, Pitää mennä tänne Minecraft-sänkyykin tupisemaan katsomaan. pitää mennä tänne nurkkaan piin. Onneksi toi mikki ei toi voi jäppää tässä. Sehän olisikin hauska, että äijä pitää olla ihan hiljaa ja mitä voi vittu tehdä sit nauramaan. Meiks me liian aikaisin tänne vittu? Oh, mutta kun ei sun tarvitse mennä piiloon, kun se on ei oo vittu lähellä sua. Se oli jossain kuitenkin. Tää on kuin FNAF, sun pitää odottaa, että on siinä oven takana, niin kun se tarvii mennä piiloon vittu. Joo. Ota noi tosta, ota noi tosta Nyt niin. nyt meet vaan sinne. Ota se ovi kiinni. Ei vittu. Miten on kullipeli vittu? En mä tiedä, kun... Ei tää oota, että sä oot älykäs. No siinä se on. Tää on unopenable. Pitääks mun nyt mennä sinne piiloon vittu? Mä tiedän. Eiku. Ei jumalauta. Nyt se alkaa puhua sun. Are you in there? Toi on. There's nothing to talk about, bitch. Ex-girlfriend. You need help. Chunky! This is exactly why. But I love you. You need to leave right now. Oh. Teiks mä väärin vittu? Joo, me ei nyt haida sinne. Me äkkiä nurkkaan. Tää olikin peli jostain Schizo-Xstä. Nyt se on vaan joku nistityttö tässä. Tää oli niistä tyttöystävä näköjään, joo. Mitä se puhuu mulle seinän läpi? Noniin, meikä run for it. Oikeesti. Joo. Joo, run. Juokse saatana. Ei tää juokse nopeampaa, tää on läski paska. Pizza vittu painaa vastassa vittu. I left the house and ran down the block. My dad called the cops. Ei tää kyllä ollut yhtään pelot. Tää oli A24 Swamper. Se käytti fentanyyliä, mutta mä en voinut vapauttaa sitä tästä kierteestä. He was pissed. Se ei saanut enää fentanyyliä. Peukku oli sen uusi pahe. Noin. That's it. That's it. Mä voin Mä uskon, että tommonen jonkun traumatisois, mutta niinku... Miksi noin tylsästä plotista piti tehdä peli? Hittekö mitä? Alt F4. Ja muutetaanpa seuraava peli. Ai mikä Iron Bark. Iron Bark Luka. Meiltä on 2 vielä vittu. Oh god.
4 kiloa. Ja kalja.